sociales, bro. Hyvä. Siihen päälle vaan pidä paino päällä. Käsien alta veto, Henkka! Hyvä, Henkka! Nyt tarttana, Henkka. Vähän täällä. Ja matolla 3 ottelua, 19. Jatko ryhmät, käsi mukaan sieltä. No niin. No hyvä. Ei. Pää pois. Ei. Älä mene. Ei se mene. Pidä siinä. Henkka, pysyt vaan rauhassa. No niin, Henkka, rauhassa. Käsi sinne väliin. Joo, sillä on skutsuposissa. Se pitää vasemmalla kerralla kaveri. No, tälleen menee. Pysyt vaan siinä. Hyvä. No niin. Henkka, rauhassa. Rauha! Kunnon rauhassa! Hyvä! Tiukka ote, Henkka, nyt! Hyvä! Kiinni! Hyvä! No. Niin, rauhassa! Rauhallisesti, Henry, vaan! Hyvä! Pidä, tiukka! Sain siitä sen 4. Jee!